Karhunmäki, kun kävit Vellunmäki. Saatana se kahikukki. Omasta puolestani sit kun mie heitän, niin kuvatkaa sitä mun heittymää, kun se on vähän, että mitä niin tapahtuu. Että sitä, että mihin se kiekko ajattelee. Tai niin, sille niin, takapäin. Niin, siellä. Niin. Siitä. Joo, ei muuta kuin. No niin. Ensimmäinen uhri. Ei muuta kuin heitto on. Uhran lautki. Miten se meni? Ei mitään vaatimista koritua. Onko tuolla jossain kesken mettä? Joo, suoraan on te koivujen valissa. Aha. Selvä. No aika kyllä hippoa vettä. Sinne se ei oikein kassekko. Millä vitulla tänne heitti? Ei oo heittänyt vittu oli viikkoja vaan vuonna tälle kylmä. Mäkin just tossa mietin, ettei oo pitkään katsottu. Viime viikolla missä viikko missä ehkä näin. Minä ei päästä ainakin heitä tuikkaan mitään. Se kääntyy niinku tosta oikeelle tonne. Pidetään rakeen. Nyt! Mitä vähän tuulta? Se on tää sellaista ryteikkoa. Tuo... Tää oli hemmetin hyvä. Tää jäi nyt vähän kyllä huono. Huhhuh, vittu. Tuskasta tulleet. Noni. Ihan mennyt. Hei, menikö Ramses? Mulla on Jukka täällä. Siula. Mulla on 4 metriä. Aha, no tossa näkyy löytyykin. No mehän tuu tossa. No jos on niin nappaa, niin tässä mennään. Kukka täältä kattaa suosia. Meitä kattaa. Tää sitä myrkkyä se kehittää naamar. Ei siis. Issi. Täällä on hemmetin hyvä kuvatakin kriskuja. Turvallaan tää vittu tää kameran kanssa. Mä lähden näistä pitkiä putteista. Ei vittu katki puu. Ei kun se oli huonosti tuo koreikki. Rummaa näin. Ei oo sellainen kiva kilassa tässä keltassa. Ei oo niin tiukka. Kun tää iso pullokki. Pitää niin on enemmän kulma. Oli aika ja minun toinen heitto jääkin hyvin lyhkäiseksi, kun saatan mandoja tossa. Kannattaa kiertää, kato kun korja tuolla. Niin, meidän tossa välikössä ton mandon. Niin. Se vuoro, vai missä sulla? Niin. Ei, minä vielä oon heittänyt. Minä ajattelin, että siihen heitit. Okei. Selvä. Otatko siihen tuon? Niin. Sieltä lentää joku. Jukke. No me pikkuhiljaa. No joo.
pääsee vaan tuota. Tää on kuitenkin nelosen väylä. No voi. Tähän on mitä heikko. Tähän on kato pyrkko heikko. Se on vähän hakkuisessa tuo hetki. Vaatii vähän. Mä oon muokannut tää mun käden asentoa. Hieno sää. Putees sun muissa lähestyissä. Se on vaan. Se on piru. Ui. Pari paikalla. Klops. Tos. Se oli onnistunut lähestyminen. Sitten kun 10 metriä tosta tonne oikealle. Se kääntyi vähän liian aikaisin. Kuvaanko meni kuin sinuun vai heitti? Nyt takaapa ehkä vähän. Koska heitti näkee se heitti. Sitten vaan. Tällähän se paska. Se on tossa hyvä, ei mulla mitään havaintoa, missä oli kori, kun me avauksen heti. Ei jumala! Ei se. Sinä hän sitä puhut. Hyvä vetää. Paro! Ei tarvitse. Tää kamera tuli. Ai. Ihan linja vähän vittu. Kato vittu, sä otat tän reki pois. Noo. Nyt ottaa kopi. Heh
Ai se tuikkasit jo. No niin, nyt otetaan kokoon. Käänny perkö, ei! Minkä takki se Jos sä sanoit, että sä tiedät näin, mä et. Oli se hyvä, että on minun leppu pelasi, kun sä menit tuonne tuohon. Mut sä napata, niin me tuohon omallekin. Onko tässä tullessa? Joo. Vittu. Vittu tänne oikealle. Parempi kunta tuli siellä hikiä vitu. Kyllä tästä täällä tulee hikiä kyllä vaikka parempikin kunta. Vittu! Keskelle. Joo, pistä vaan. Kyllä se vähän matkaa tuli heti. Ei tää vittu valkosumia homma. Kyllä se kuule. Kyllähän se elähti, että se olisi vierillä. Niin tässä on sekin kyllä. Ai vittu, jumala. Nyt jos sä lähtet pyöriä lasta, vittu saala. Sittenhän se on. Pien reikä, mistä tää osuu. Ai! No, vähän. Vähän ei. Pien on rakko. Ei viime. Ensi kesä vittu en nää. Näet jumala ihan valkoisemmin hommaa. Aska valkoisen lihava. Pyöri alas, tuu vittu. Katso sen vähän hikkepinta. Ja tässä kuule on hikipinta. Satana sadistit kehittää tältä radoa. Se on jännä äärä oltiin jo. Hyy vittu. Ja nokkosi ihan piisi. Tipputti hyvin. Oi. Ei huono. Näytti, että lähti liian pitkään. Se ei tuuli sen verran. Ei oo niin vaarallista häviä. Mikä? Sarkki. Niin. Vain puu ottaa kato kiinni. Varma. Se on hyvä siinä. Perus varma puu. Kyllä. Mut sit saa hyvää kolmosen kuitenkin. Voidaanko se jättää kuntoon? Sitten niinkö siinä? No maa. Ei se. No ajaa laskuun. Se jäi, ellet on varma, että menee koriin. Niin. Ei, oli hyvä. Mä se pyörin. Päivä pyhä.
No. Ai. Onneksi otti hii. Tää oli paras avaus. Kaartui tosi paljon siitä. Se on paha rinnepaikka. Ei voi karttaa korjattaa tuohon, kun mä kävelen sitä. Voi vittu minä sanon. Pitäisikö mennä tuon takkaan pois? No niin, outo kulma heittäs. Niin, näitä ei oo kyllä harjoitella. Niin, nää on vielä nostettu tonne korkealle toi kori. Nyt kyllä heittää vähän heti, että rauhoittuu ennen. Niin, ei raapasi heti. Turha meillä on. Vittu, miten hän köykä siinä on. Vähän paha hetta, kun vittu ja miten vähän mennä. Se on tuon kuusen takana suoraan kori. Mikä tuolla tuo kori? Niin, tuo, just tuo, kyllä. Aha. Siitä olisiko 2-3 metriä eteenpäin. Just. Täällä kuusi. Kuusi, kuitenkin. Helppo, kun se on saavittu. Otetaan sieltä tuon kameransa, moi vaan. Sulahan jää kuitenkin ihan silleen linjalle. Hyvin meni. Salainen asettaa sit käy. Vähän helvetin hyvä. Onneksi. Kling. Pyörii. Tästä on ihan varma kuule. Miten kannattaa sitten tosiaan yli heittää? Sulla on pitkä hakureissu. Ei vittu. No, miten se vei siihen kohtaan? Ettei vaan liian helpolla saas. Älä unohda tuo. Pää ei porraa, niin se kasa täältä. Luottokiekko on jäänyt. Ei se enää ole luotto, se enää... Tee sitä helvetin loppufeidia. Tuo se meidän on... Tuota kuvasta nyt on. Ei, kun se on meidän on heittynyt sitä niin kovaa nyt, niin se ei sen takia tee sitä niin kuin pitää. Se on niin. Jumalauta. Eihän se ei vilkäs. Nonni. Jes! Se mä kyllä vituiks nyt.
Jes! Ui perkele, vittu kun meinas tulla päälle. Joo, hyvä. Ihme, et sen löytyy, mut sit mietu... Tuli tää kolme, par kolmonen. Joo. Se on muuten hyvä heitto. Aaaa! Se oli muuten k***el. Ai niistä tuli sinne asti, okei. Hyvä. Mä vittu, mihin varas 20 metriä pitkäks sä? Ei tuolla mennyt kauas. Ei vaan. Näytti vaan. Tää sitten rotuu sit korin vieressä. Päällä. Ehkä siis onko nää tamppatut etsinyt nää väärin. Jes. Tai paari seivi vielä siihen. Ja se tällä vaan kello pitäis päästä. Sinne suuntaan se meni. Menikö se sit niin lupa? Täällä kyllä näitä kiekkoja löytyy aika hyvällä. Hyvällä tai paljon kykällä oli. 1, 2, 3, 4, 5. Lava. Helvetin hyvä. Ei silloin kaukana ole perkeä puuhun napsahti. Jala. Eli jääkin syötti täältä. Joo. Kumpa se on sit tohon. Tosi se on pari metri suulle. Se on aika likki. Niin, niin, että nyt on. Saa me katsoa videon. Oh. Nyt kyllä meni. Se meni aika hyvin. Se oli liian lyhyt, mutta ai voi teet. Ai ai, siellä on pitkä hei. Tuun seittäessä, että tuossa mennään. Kuvan maisemista. Samoilla huudeilla. Se on helvetin hyvä. Jäi siihen rintuun. Harvoinko tällaista ryttä? Me kyllä edessä korjaa peri. Se siis mäen päälle. Vittu vittu, kun ei niin. Meidän olikin vähän mihin se menee. Tossa vissi joku. Ei vittu kun mihän viitin sen peri. Se on sitä puskaa kohti mikä näkyy. Puska tuossa joku. Suoraan niinku sillä linjalla. Vittu vaan jää. Vähän vaijaa. Mitä tolkkuu tässä on koska. Vittu, ei ihan vaan hotupaikka, eikö? Kun täällä on nyt niin saa. No niin. Häkkivä puheesta, hei. Niin. Mitä helvettä? Mä oon vaan yhtäkkiä ilmaa. Ootteko se vähän tuulta siellä? No. Alaraavakaan. Täysillä
Tää silmät kiinni ja... Tääkin oli hyvä onnistumista tonne alas, jos ei osannut tietää. Saa kiskon vielä ihan perkeleen. Mm. Jos kalle tölkki perkeä piti löytää. Oi oi! Muovia aika paljon. Eli kaksi kiekkoa hävisi yhteensä, ei se nyt. Ei se paha. Niin.